The Salvation laulaa siinä joka miehen ongelmista, että jos ei ole autoissa naista ja niin eteenpäin. Hyvää huomenta, Sir Kristus. Kiitoksia, kiitoksia paljon. Mua heti alkuun pakko kysyä, kun me tuli katsoja kysymyksiä tästä sun taiteilijanimestä, joka sulla on ollut silloinkin, kun olit negatiivessa ja näin. Siis Sir Kristus. Joo. Mistä se on tullut? Tämä alkuperäinen, no, Pekkosen Paavo Bloodbeat-yhtyeestä keksitään tämän Kristuksen, se tulee Kristianista, ja sitten niin Antti Anatomia negatiivia yhtyöstä sitten keksi tämän Sir etuliitteen, joten sitten niinku mä tuossa yleensin itteni sitten kenraaliksi sen jälkeen. Niin mä huomasin Sir General. Niin. Joo. Se on pitkä taivalla. Joo, aivan. Se aateloitua ja sitten sellainen ylätä tuohon. Kun sua googlailee netistä, niin sä olit aikamoinen raikulipoika muutamia vuosia takaperin. Ja mä olin itse asiassa todistamassa, kun sä oot negatiivin aikana tippunut Ruisrockista lavalta. Ja tämän johdostahan sun selkäranka lyheni, oliko se 1,5 senttiä? Joo. Ja siitä oli aikamoinen toipuminen. Joo. Mites nämä raikulivuodet, onko ne nyt niinku vähän takanapäin? Joo, ne on nyt vähän sillä lailla, niin kun rupeaa olemaan jo ikää sen verran, että niin kun oma isä lähti tässä iässä, missä mä oon nyt tällä hetkellä. Niin, Popedan Arvo Mikkonen. Niin, joo, kyllähän sekin on pistänyt niin kun miettiä, että mitä elämältä haluaa, ja sitten sitä myötä sitten arvot kohdalleen ja sillä lailla. Musiikkihan tietysti on ollut aina se tärkein asia. Niin mä luin haastattelun, jossa sä sanoit, että katukaupasta ei tarvitse enää mitään ja on anteeksi antamatonta, jos on niin huonossa kunnossa, ettei pysty esiintymään faneilleen. Joo. Sulla oli siis ilmeisesti yhdessä vaiheessa tosi sumusta toi sun elämä. Joo, no niin. No, kyllä siitä, kun meillä oli vähän ristiriitoja tässä negatiiveyhtiöjen jäsenten kanssa, tai oikeastaan Jannella ja mulla oli oikeastaan niin kuin kaksi vähän eri koraa. Joo. Ja sitten mä rupesin siinä vähän kiukuttelemaan. Se oli vähän semmoista pikku lapsellisuutta semmoinen, mikä siinä sitten olisi pitänyt silloin puhaltaa aikaisemmin peli poikki, mutta ei sitä silloin ajatellut, että mennään nyt tossa ja puhutaan myöhemmin, niin se ei ole hyvä yleensä pitäisi. Niin me tulee myöhemmin aamulla Sami Jaffa ja Michael Monroe tänne, ja Sami Jaffahan on hyvin avoimesti puhunut siitä, että kuinka heroini oli viedä hänetkin turmioon aikanaan, niin hiiläks tänä päivänä siis kuinka paljon huumeita pyörii tuolla bisneksessä? Kyllähän artistille tarjotaan niin kuin Euroopassa saman tien kun menee, niin kyllähän siellä liikkuu hyvin paljon. Se on ihan, että missä porukoissa itse haluaa siellä olla. Se on omasta valinnasta kiinni. Joo, kyllä siellä se alamaailma löytää sut, jos on sitä hakemassa sieltä. Mutta niin, Eurooppaan olet taas menossa. Uusi yhtiö The Salvation, kansainvälinen ryhmä. Siellä on muun muassa japanilais-espanjalainen. Onko se kitaristi? Basisti. Basisti. Basisti, joo. Sohei Murakami. Joo. Ja kuulin teidän managerilta, että teitä on buukkailtu jo isoille festareille, vaikka te ette ole oikeasti vielä varsinaisesti julkaissut mitään. Me kuultiin maistiaisia tuossa kyllä, mutta joo, no se on aika vähän sillä erikoista, että niin kuin ei ole vielä päästy oikein edes studioimaan, että ollaan kotistudioissa vasta niin kuin tehty demohommia ja ei niitä oikein mihinkään vielä lähetetty, että se on kummallista, että jengi on hirveän kiinnostunut. Ihan sillä lailla imartelee vaan. Tuntuuko tämä siltä nyt, että tämä on se sun juttu? Joo. Eli jos ajatellaan, että Michael Monroe on sua 20 vuotta vanhempi ja jalka nousee hänellä vielä, niin 20 vuoden päästä me voidaan nähdä sut täällä studiossa. Kyllä varmasti. Kyllä on pystynyt lupaan sen.
Ja Salvation on silloin iso nimi. Kyllä se. Kyllä joo. Kiitos kovasti, että pääsit piipahtamaan. Mun täytyy antaa sulle tämmönen lahja, toi on Plektra. Plektra? Mulla ei ikinä ollut Plektraa. No, kiitos. Tommosella mä vedän. Kiitos, Sir Kristus, kovasti. Olkaa hyvä. Tästä on hyvä itse asiassa siirtyä pieneen makupalaan Michael Monroesta. Tunnelmia ennen Hanoi Rocksin viimeistä keikkoa.